Studio Julmahuvi ja uutiset hyvää iltaa. Neuvottelut koko maata kattavan yleislakon välttämiseksi jatkuvat edelleen. Ennätysmäisen pitkiksi venyneet neuvottelut eivät ole tuoneet vieläkään mitään konkreettista tulosta. Tällä Studio Julmahuvin uutistoimituksessa ollaan myös huolestuneita omasta toimittajastamme Lasse Ernamosta, joka on valvonut tilannetta neuvotteluiden alkamisesta lähtien. Meillä on nyt suora yhteys toimittaja Ernamoon valtiohuoneelle. Miten on, Lasse? Onko nyt niin, että sieltä ei heru vieläkään mitään tietoa? Kyllä, tilanne. Täällä on edelleen täysin muuttumaton. 2 vuorokauteen en ole saanut mitään uutta tietoa. Miten olla se oma usko? Alkaako se horjua? En voi kieltää, etteikö yksinäisyys olisi musertava voima. Se kietoo tummat kätensä pääni ympärille ja laskee hiljaisen seppeleen muistojen haudalle. Niin, Lasse, mitenhän... Yön pieninä tunteina mielikuvitukseni tekee omaa vääjäämätöntä työtään ja se asettaa synkkiä kysymyksiä, joihin on vaikea löytää vastausta. Lasse, olisikohan nyt jo aika pitää hieman taukoa ja palata tänne toimitukseen takaisin? Ei. Yhdistän neuvotteluhuoneeseen. Olkaa hyvä. Sulake, tiedot, että joku käy tarkistamassa. Niin. Toisaalta se voi myös olla lamppu. Kumpi osapuoli se kävisi tarkastamassa? Ei voi heittää kolikkoakaan, ei näe kolikkoa. Ehdotan, että järjestetään nyt kummaltakin puolta valitaan yksi ja muodostaa sitten tarkastuspari. Hetkinen, mikäs? Kuka kusee? Ei meiltä ainakaan kukaan. No miten niin, eihän täällä mitään näin. Aivan. Elikkä se voi olla joku sun miehistäsi, Seppo, eikö? Nimenhuuto! Jauhiainen! Täällä. Pasanen! Täällä. Kupiainen! Sinäkö se Mauno pissaat siellä? No muitakin. No onko siellä meidän miehiä? Mitä? Laasonen? Kautto? Haaman? Kauppinen? No yksikö minä täällä istun? Ei, kyllä minä istun tässä, ihan vieressä. Mitä tässä on, Las? Mauno! Sori. Uutistoimituksesta hyvää iltaa. Koko maata kattavan yleislakon uhka jatkuu. Osapuolet eivät ole edelleenkään liikkuneet neuvotteluasemistaan. Asemissaan on pysynyt myös toimittajamme Lasse Ernamo, joka jo 6. viikkoa seuraa tilannetta valtiohuoneella. Lasse, kuuletko sinä minua? Kyllä, minä kuulen. Miten on, Lasse, kamppaileeko siellä nyt henki vai liha? Liha. Lasse, me tiedämme, että sinä rohkeasti jaksat suorittaa toimeksiantoasiaa, teet hienoa työtä se. Mutta eikö nyt olisi jo korkea aika hieman levähtää ja jatkaa sitten paremmin voimin? Kyllä minä jaksan. No varmasti, Lasse, varmasti. Mutta... Kyllä minä jaksan. Niin. Minä voisin nyt lukea runon, jonka sinun vaimosi Terttu sinulle viime yön aikana kirjoitti. Vain sinut kokonaan. Ei toisten suiden kautta, ei näytösikkunan lävitse. Teemme turhaa työtä edustaaksemme, myöntämällä valheet ja antamalla hyvän kuvan opettajalle. Ei mitään muuta, alasti, joka päivä, vain sinut kokonaan. Rakkaudella Terttu ja pojat, minkälaisia tuntemuksia tämä sinussa herättää? Että haluaisitko sinä sanoa jotain Tertulle ja pojille? Isi rakastaa teitä. Ja tuleeko isi sieltä nyt kotiin? Ei tule. Yhdistän nyt neuvotteluhuoneeseen. Kuka päästelee jotain ääniä? Kuka päästelee mitä? Ääniä, täällä joku päästelee jotain ääniä. Pelottaa. No ei pelota. Ei tässä nyt ole siitä kysymys. On kiva tietää, että mitä ääniä päästelee, jos täällä jotain ääniä päästelee.
No niin, siinä se tuli, joku sen päästi. Päästi mitä? Täältä puolelta ainakaan kuulu yhtään mitään. Kysy omilta, jos sieltä jotain murahtelua kuuluu. Niin. Aha, joo, no niin. Puhu itsensä pussiin. Mistä sä tiedät, että täällä murisee, jos et sä ole mukaan kuullut mitään? Opettakaa! Nyt valoa heti! Valoa! No niin, Seppo, lopettakaa jo. Lopettakaa mikä? Nyt valoa! Sytkäri tai jotain, minä se tulee sytkäri. Studio Julmahuvi ja uutiset, hyvää iltaa. Koko maan kattavan yleislakon uhka on edelleen voimassa. Jo kohta 7 viikkoa kestäneissä neuvotteluissa ei ole tapahtunut merkittävää edistystä. Täällä Studio Julmahovin uutistoimituksessa ollaan kuitenkin huomattavasti huolestuneempia omasta toimittajastamme Lasse Ernamosta, joka on kirjaimellisesti valvonut tilannetta valtiohuoneella jo lähes 7 viikkoa. Ernamo ei toistuvista pyynnöistä huolimatta ole suostunut poistumaan asemistaan. Meillä on suora yhteys valtiohuoneelle. Lasse, kuuletko sinä minua? Lasse, kuuluuko sinne? Yhdistämme neuvotteluhuoneeseen. Niin, Lasse, niin kuin varmasti ymmärrät, täällä ollaan hyvin huolestuneita sinun voinnistasi. Yhdistämme neuvotteluhuoneeseen. Kyllä. Lasse, me haluamme sinun tietävän, että ei kukaan syytä sinua yhtään mistään. Nyt vaan halutaan sinut mahdollisimman pian takaisin tänne ja hyvissä... Yhdistäkää neuvotteluhuoneeseen. Lasse, minulla on täällä sinun 4-vuotiaan poikasi Miron tekemä piirustus, jonka hän on piirtänyt sinua ajatellen. Täällä, Lasse, voit nähdä sinut itsesi takaisin hyvissä voimin kotona ja siellä on Miro ja sitten siinä on jonkinnäköinen kukka. Minkä näköisiä ajatuksia tämä herättää? Minä olen hankkinut aseen. Yhdistämme neuvotteluhuoneeseen. Mauno, sä kestät kyllä tämän. Mauno! Jäpariksi vain. Isä paikan sai Chicagoon. Tulimme rapakon taa. Aikaan pahimpaan. Kesäyö oli kuumin kai. Uutistoimituksesta hyvää iltaa. Koko maata kattavan yleislakon uhka on kärjistynyt äärimmilleen. Jos neuvottelutuloksia ei synny, lakko alkaa ensi yönä. Valtiohuoneella omassa umpikujassaan on myös toimittajamme Lasse Ernamo, johon yhteytemme alkaa katkeella. Lasse, oletko siellä? Kuuletko minua? Isän kanssa aitaan. Meillä on ämpärit käsissä. Haemme isosta viljalaarista jauhoja. Isällä on mustat kumisaappaat. Niin, Lasse, onko siellä nyt minkäänlaista... raita, mutta se on jo vähän kulunut. Aita on punainen. Kun pallon potkaisee aitaan, pallosta tulee punainen. Vai niin? Aitassa on hiirenloukku. Siihen laitettiin juusto. Siinä ei ole enää mitään juustoa. Siinä on hiiren jalka. Hiiri on punnut jalkansa poikki. Minä olen hiiri. Minä olen loukussa. Yhdistämme neuvotteluhuoneeseen. No, kyllä mä puhun varmaan meidän kaikkien puolesta, jos sanon, että näillä ehdoilla ja tässä ajassa. Tämähän on loistoratkaisu. Kyllä, ehdottomasti. Nyt yhteisen sävelen löydettyä, niin minä en voi mitään muuta kuin tarjota kättä. On muu. Ai jumala! Maulain työtäste! Niin!
Piiton orava. Minulla on uimarengas, jossa on ankan kuvia piirretty kiiltävään muoviin. Sopu on syntynyt. Sopu. Eiköhän me nyt pikemminkin puhuta jostain harmoniasta. Koko maailmaa yhdistävästä iloisesta melodiasta. Jepariksi vai? Jepariksi. Isi palaa nyt kotiin.